Tervetuloa Flipaneen Flavoristin laboratorioon. Makumatkalle, jossa et voi luottaa omiin aisteihisi, saati sitten silmiesi todistukseen. Luennon aiheena tänään on Babylonin vedätysmättö. Tämä tässä on etäisesti safkan kaltaista, safkana tosin markkinoitua teollista jalostetta. Ei aitoja raaka-aineita, maku keinotekoisista aromeista, täynnä kemiallisia sakeuttamis- ja emulgointiaineita. Näitä pikaruokia ja eineksiä luovat flavoristit ja kemistit laboratorioissaan, eivät kokit keittiöissään. Ehkäpä siksi sanan ruokatilalle on pitänyt keksiä termi elintarvike. Mainosmiesten mukaan meidän mättö on terveellisempää kuin koskaan. Silti sydän- ja verisuonitauteja, syöpää ja diabeettista on enemmän kuin kertaakaan aikaisemmin ihmiskunnan historiassa. Ja me ahdetaan alas kidastamme aineita, joita meidän isoisovanhemmat ei olisi safkaksi tunnistaneet. Evoluutio ei pysy perässä. Metaboliikka huutaa hoosiannaa ja elimistö vaan flaidailee kroonista tulehdustilaa vastaan. Tähän hullunkokin kaapin perukoilta keräilty shaiba on juuri sitä perusdiiseliä, millä valtaosa meistä pitää koneensa käynnissä. Ja ne ovat tietenkin täynnä E-koodeina tunnettuja lisäaineita. E-koodihan on lisäaineiden luokitusjärjestelmä, joka jostain kumman syystä ei anna paskankaan vertaa informaatiota meille tavallisille kuluttajille, joten avataanpa niiden merkitystä hieman. Ja perseennuolia kotikokit siellä nurkissa tihrustamassa. Heittäkää ne sulkakynät nyt Fenarista pihalle, älkääkä raapustella mitään muikkareita, koska olemme avuliaasti laatineet listan näistä lisäaineista ja niiden terveyshaitoista kulinaristisen seikkailukirjamme Perspuolelle. Tämä paahtoleipä puolestaan näyttää olevan elintarvikemaailman säilöntäaineilla balsamoitu. Tässä ei juurikaan näkyviä vanhenemisen merkkejä. Tunna kuitenkin osti tämän taustatutkimuspäissään 9 kuukautta sitten. Katsotaan mitä se on syönyt. Eli ainakin emulgointiaineita, sakeuttamisaineita, happamuuden säätöaineita, esimerkiksi E263. Luntataanpa kirjasta. No nyt vierähti kivi sydämeltä. Ei tunnettuja oireita, siis ihmisellä. Aiheuttanut mutaatioita eläinkokeissa. Mutaatioita! Fuck the animals, sanoi entinen mies ja pullaa haaviin vaan jatkossakin. Esimerkkejä exemplarna. Ihan tavalliset raakapakastetut takotikut. 29 eri lisäainetta. Dipiksi siihen kylkiäiseksi guacamole, tärkkelystä ja muita jatkeaineita, 6 eri lisäainetta ja huikeat 3,7% sitä avokadoa. Tänä aamuna nautiskelin vadelmajugurtista ja kauhukseni huomasin, että sen kaunis punainen väri ei suinkaan ollut peräisin vatusta, vaan vitusta ja perkeleestä! E162, luonnottomaksi käsitellystä punajuuresta. Ja muuten, näiden lisäksi elintarviketeollisuus käyttää tuhansia muitakin kräkkilaboratorioissaan kokkaamiaan aineita, joita mikään lainsäädäntö ei pakota heitä merkitsemään yhtään mihinkään. Nyt kokkiselta lähtee tästä paskalle, joten veikää te piltit sillä välin luuppailemaan piirrettyjä. Seuraa demonstraatio siitä, miten elintarviketeollisuus vedättää meitä broilerihommissa. Otetaanpa aski nuggetteja. Markkinamiesten aikaansaama mielikuvahan on, että onpa siinä hyvää kannaa iisinä fingerfoodina, miksen tarjoili sitä kosmopoliittisille nonchalantille kulttuureille ystäväjoukolleni sivistyneissä sunnuntain iltapäivä cocktail partyissa. Tai kuten eräs kuuluisa hampurilaisketju asian ilmaisee, syökää kanaa! Kullan rapea kuori kätkee sisäänsä herkullisen lihaisan kananpalan. Todellisuudessa nuggetit duunataan niin, että ensin blisataan stirbusta parhaat biitit eli clubbit, daisarit ja wingsit ja pelkät jämät jää nuggettiin. Vaan mistä me edes tiedetään, onko se stirbu todellisuudessa chickenia? Emme tiedäkään ja tätä alleviivatakseen flipannut keittiömestari käyttääkin omassa nuggetissaan
Raaka-aineena jokaisesta suurkaupungista iisisti löytyvää salmonellan ja kulkutautien runtelemaa pulua. Eli toimitaan samalla tavalla kuin kanaversiossa. Ensin läimästään pulun torso luineen paskoineen päivineen blenderiin. Sitten otetaan kanan nahkaa, muita teurasjätteitä. Tässä meillä on esimerkiksi pulun sydän. Puluseni, kyyhkyläiseni, pus pus pus. Ja sitten ei kun blendaamaan. Ja sitten lisätään niitä E-koodeja. Lempilisäaineeni on natriumnitriitti E250. Säilöntäaineita käytetään useimmissa makkaroissa, leikkeleissä ja muissa meidän skruudaamissa liha- ja kalajalosteissa. Ensimmäisen luokan myrkky, tappavaa nieltynä ja siitä voidaan myös rakentaa pommeja. Tiesittekö, että jo 2 tavallista nakkia pikkulapsen aterialla ylittää turvalliset nitriittirajat? Että sellaista äitien tekemää ruokaa. Isi, arvaa mitä mä toivon synttärilahjaksi. Et sä mitään saa. Sä kuolet kuitenkin, koska sulla on syöpä. Sitten vielä 1 pulunjalka mausteeksi sekaan ja viimeinen blendaus. Siinä sitä nyt on, eli samanlaisesta, usein vielä läävemmästä tahnasta kyhätään monet niistä nugeteista, joita me ja meidän skidit niin ahnaasti mässyttelee lauantai-iltapäivisin autokaistoilla. Sitten me napataan muotilla täältä biitti, tolleen pyöräytellään, tulee oikein kokoinen ja näköinen, menee lapsillekin läpi. Pikkusen vehnäjauhoa, ihan fingerporit. Sitten otetaan pikkusen eguu. Kyseessä on siis korppujauhoilla kuorrutettu, kudosten, luuaineksen ja rasvan muodostama taikina, joka on vielä lopuksi valeltu suolalla ja lisäaineilla. Vastaavaa paskaa myydään lastensafkana pikaruokaloissa ympäri planeettaa. Syökää kanaa! Himmeintähän on se, että miljardeilla näitä kuluttavalla ihmisellä ei ole minkäänlaista käsitystä siitä, miten tai missä tätä tahnaa edeltänyt lintu on elänyt. Mutta meilläpä on. Kyseinen pulu syntyi suurkaupungin jätteiden keskellä ja päätti elämänsä eräällä töölöläisellä vintillä. Olemme matkailleet monilla tantereilla ja sisäistäneet kaikenlaista tonnikalan silmästä 1000 jalkaisiin ja apinanaivoista ankan sikiöihin, mutta koskaan konsa milloinkaan ei ole vastaan tullut yhtä epärehellistä, epäterveellistä ja epäluonnollista evästä. Hyvät naiset ja herrat, on aika nauttia Madcockin historian ehkä ultimaatein, ihmiskeholle tuhoisin ja petollisin eväs. Pulunuggetit, oletko valmis? Valmis, ne lähtee. Okei. Okei, ei nyt ihan oikeesti, nyt tää oikeesti, nyt on panokset vittu kovilla. Noniin. Okei. 1, 2! Yes! Hei oikeesti, mä en vedä vittu noita. Mun masterplani kerrankin onnistui. Vittu, tää loppu tähän näin. Suunnittelin taktiikkani etukäteen ja se kannatti. Me pistettiin liikaa natriumnitriittiä. Nyt ei voi mitään. Tämä Mad Cook ei valitettavasti onnistu. Se on tarkalleen mitattu, sinne ei mitään hätää. Ei todellakaan ole vittu. Tää ei ole myrkyllistä, tää on korkeintaan vitu haitallista. Ja epäterve. Nyt täytyy sanoa, että harvoin on ollut yhtä innoissani siis ennen Mad Cookia kuin tällä kertaa. Nyt oikeesti vittu, hyi saatana. Olen itse tämän ruoan nimittäin tehnyt. Mitä tintyy? Vituttaa. Ja nyt ensinnäkin mun pitää pestä kädet, vittu mulla on kädet täynnä natriumnitriittiä. Se on myrkkyä nieltynä. Mutta ihan oikeesti, miten toi natriumnitriitti on nyt annosteltu? No se on annosteltu jopa pikkusen lievempänä satsin, että muistaakseni nyt sitä piti laittaa joku tyyliin 100 kiloa kohden tai jotain sellaista. Ei, vaan desi 100 kiloa kohden. Kelaa mitä niinku Denan ulostetta tää pulu on nokkinut tai vittu veri siis piguja. Hyi helvetti. Oot sä lukenut viime aikoina? Jotain, tiedätkö, vainajia vintillä. Syökää kanaa! Sen lisäksihän täällä on niinku kanan teurasjätteitä,
kanan nahkaa ja ennen kaikkea vittu luita. Päältähän tää näyttää ihan tämmöseltä perusnugetilta, ehkä vähän ruskeampi. Väitän, että menis monelle läpi. Herkullisen näköinenhän se on. Niin sit mä muistutan, että kun siellä lisättiin niitä lisäaineita, niin mä unohdin kokonaan lisätä sinne atso-väriä, mikä olisi tuonut tohon ehkä kivemman semmosen oranssin pintavärin, semmosen kullankeltaisen ukotusflavorin. Siis puhut näistä väreistä, jotka aiheuttaa lapsille yliherkkyysreaktioita. Joo, esimerkiksi ADHD. Mitäs toi lintuinfluenssa? Niin. Tuleeko mieleen, miten se on lähtenyt aikoinaan leviämään? No nyt ei just tuu mieleen. Syödääs nää, niin päästään jatkamaan. Vittu mä oon tyytis, et jämä joutu skruudaa tän. Ei vittu. Ei. Miksi tässä on tää vähän sisäelinhenkinen maku? Miksi? Koska siellä on sydän. Siellä on muun muassa pulun sydän. Juuri näin. Jos mä saan jonkun myrkytyksen tästä, niin mitä sinä otat vastuun? Sinä näet teit. Mitä hylly keski? Hylly. Miksi tää aina tapahtuu? Oikeesti, jos näissä olisi pelkkää pulua, niin eihän tässä olisi yhtään mitään. Mut nämä kaikki fucking lisäaineet. Mutta eikö se ole älytöntä, että jos näitä tarjottaisi jossain, niin kukaan muu paitsi me ei tietäisi totuutta? Aiotko enää elämässäsi syödä nugetteja kertaakaan? En vitussa aio. Todella surullista, että Mad Cookin ehdottomasti historian diipein ruoka tulee omasta kulttuurista. Poikkeuksellisesti en suosittele tätä paskaa kellekään. Hyi helvetti. Nyt, Riku, vedetään jurrit. Okei, eli Mad Cook kiittää ja kuittaa. Tämä oli lisäaine. Mässysetä on hyvin vihainen. Olen vasta nyt alkanut kunnolla käsittää, että käynnissä on maailmanlaajuinen suurukotus, jossa meiltä kuluttajilta viedään ensin paitsi veys, myös massit. Eikä elintarviketeollisuus edes pelkää fakkiin jäämistä. Se on ensin lobannut lain puolelleen ja sitten aivopessyt meille sellaiset ruokailutottumukset, että me osaa edes vittu kunnolla kyseenalaistaa näitä korvikkeita, joita irvokkaasti jalosteiksi kutsutaan. Minäkin olen satojen tuhansien, ellei jopa miljoonien muiden härmäläisten tapaan kasvanut pahaa aavistamattoman sinisilmäisenä tähän suurkapitalistien härskiin silmään kustantaan. Jokainen uusi sukupolvi, joka syntyy silmät kiinni tähän tavattomaan ja töykeään petokseen, sementoi vedätysmässyn yhä tukevammin kiinni Babylonin kivijalkaan. Joten, jos haluat elää terveenä, syö oikeaa ruokaa. Vasta louvoo!